Joo, tässä taas. No, tässä on aika mielenkiintoista juttua siitä, miten tämä covid-virus tai korona on paljastamassa mukaan Yhdysvalloissa epätasa-arvoa sinänsä. Tässä on, no yleisemmin mukaan virus kohtelee kaikkia tasapuolisesti, jos se saa otteen, niin sitten se yrittää levitä eteenpäin. Mutta New Yorkissa on huomattu, että mustien ja latinoiden kohdalla koronaassa on niinku suurempi osuus sairastuneita. No, ja ne on etupäässä ne kaupungin osa luonteista ja sosiaaliekonomista rakenteista kuin etnisistä eroista, koska no, surullista on tässä Yhdysvalloissa se, että siellä on hemmetin muiden määrän mustaa väestönosaa, varsinkin miehiä, joilla ei ole koulutusta pitkälle päässyt. Ja tämä on luonut ongelman. Varsinkin osa on syyllistynyt rikoksiin. Niitä on hemmetisti vankilassa ja hemmetisti, jolla ei ole, niin kuin sanottu, työpaikkaa tai taitoja, jota nykyaikainen yhteiskunta tarvisi. Ja sitten ne on helppoja ajautumaan niin kuin, no, jengeihin ja rikolliseen toimintaan. Siitähän tulee hemmetinmoinen sotku. Eli tässä on se ikävä ongelma sinänsä. Ja tässä on yhteisössä, niin kuin mustien yhteisössä, on 3- tai 4-kertainen määrä tapauksia suhteessa. Eli tämä on aika ongelmallinen. Ja usein, niin kuin sanotaan, että puuttuu sairausvakuutus, koska se on yleensä työpaikkasidonnainen niin Amerikassa, niin joo, ei aika hyvä. Ja samoin niin kuin ne on ammateissa, joissa ihmiskontakteja päivittäin, kun olemme bussikuskina ravintolassa ja terveyskeskuksissa. Mutta yksi toinen syy oli myös se, että niillä on myös epäterveempiä elämäntapoja. Tupakointi, ylipaino, korkeat verenpaineet ynnä muut vastaavat, tai no, kaikkia muita taustasairauksia ja muita. Niihin ihmisiin se iskee helposti. Eli tämä on yksi niistä syistä, mikä on se ongelmallinen tilanne. Ja kai tästä niin kuin, tässäkin mua vähän mielenkiintoinen tämä artikkeli Washington Post, no, se yritti jälleen Trumpiakin, tai suomenkielinenkin käännös otti Trumpin tähän jollain tavalla, että Donald Trump ei ymmärrä, miksi koronavirus on iskenyt lujaa mustiin ja latinoihin. No, koska niillä vähemmistöillä tai näillä ryhmillä on jo ennestään, niin kuin sanoit, niitä ongelmia. Sen koulutuksen ja yhteisöjen sisällä olevia ongelmia. Ja samoin sitten niin kuin ne elämäntavat. Niin tämä ei luo kovinkaan hyvää ennustetta näille vähemmistöille. Mutta no, se, että tämä olisi jollain tavalla niin kuin rasistinen, mukaan niin kuin joissain lehdissä yritetty saada tätä. Eli se ei välttämättä toimi tässä viruksen tapauksessa. Eli se tykki ei tässä ole oikein toiminut. Mutta ongelma on, niin kuin sanoin, se on se ryhmien tai henkilöiden itsessään käyttäytyminen. Kun zoomataan tarpeeksi etäälle, niin nähdään se tilanne, mikä vaikuttaa siihen. Ja tämä epäkorrekti vastaus on siihen kanssa, kun pistät IQ, älykkyysosamäärä ja maa, ja sitten katsot väestön keskimääräisiä älykkyysosamääriä, niin isossa mittakaavassa alkaa paljastua asioita. Maailman korkeimmat keskimääräiset älykkyysosamäärät löytyy maista, niin kuin oliko Japani, Etelä-Korea, Kiina. Niissä se on yli 100 pisteen. Sen takia ne maat on kohtalaisen kehittyneitä. Eli Pohjois-Korea, mutta siellä onkin se ideologia. Tai kultti pikemminkin. Ja surullista kyllä, joissain maissa, niin kuin Afrikan sisällä, niin älykkyysosamäärä keskimäärinen, niin mailla voi olla 80 tai alle. Se on katastrofi. Sitä pitäisi saada nostettua. Ja on tutkittu, että älykkyysosamäärästä, en tiedä, jotkut väittää, että se yli puolet on perinnöllistä, jotkut sanoo 80%, jotkut enemmän. Eli tämä on se ongelma. Koulutuksella ei voi auttaa ihmistä, joka ei pysty sisäistämään sitä koulutusta. Tämä on se surullinen tilanne. Ja vastaavasti ihminen, joilla ei pysty ymmärtämään jotain työntekoa, että ahkerasti työskenteleminen, niin kaikki onnistuu. Ei onnistu, jos se ihminen ei pysty ottamaan monimutkaisempaa tehtävää. Hänelle jää vain yksinkertaisemmat asiat. Ja ne alkaa itse asiassa nykyään digitalisoitua. Eli ongelma tulee tässä.
pointti tässä on se, että Yhdysvalloissa on, niin kuin sanoit, eri väestöryhmien ongelmat, mitkä niillä on jo ennestä, altistaa niitä tälle koronalle. Ja se on yksi niistä se epäterveelliset elämäntavat. Ja surullista kyllä. Sitten ne tausta, missä ne on oikeasti. Väkivaltaa, mitä ne tekee keskenään, ja samalla heikko koulutustaso ja muuten tietotaito, että ne ymmärtävät, että hei, tätä tarvii varoa ja muita. Eli tämä on karmea tilanne. Ja no, nyt se COVID sit iskee niihin, näihin ryhmiin, jotka on heikentyneessä tilassa, niin vahvasti. Mutta odotetaan, kun se jatkaa. Kun se rupeaa koko Amerikan mantereen läpi menemään, niin kyllä se sitten nähdään vähän isossa mittakaavassa, miten se vaikuttaa eri yhteisöihin, jos on vaikuttaa. Mutta yleensähän ne on ne vanhimmat ihmiset, ja joilla on terveysongelmia, ja jotka tupakoa ja muuta vastaavaa käyttää muita aineita sinänsä. Tulee hemmetin haavoittuvaiseksi. Eli jos sinä oot ihminen, joka poltat ja oot ylipainoinen, nyt on loistava hetki yksinkertaisesti saada ruokavalio kuntoon ja lopettaa polttaminen, koska se COVID on oikeasti hemmetinmoinen riski, jos sulla on nämä ongelmat vielä kaupan päällä. Tässä kaikki. Jatko.